Mietipä ihan 5 sekuntia, 10 sekuntia. Onko sun usko ollut kasvuun päin viimeisen vaikka vuoden aikana? Mieti ihan hetki. Onko sun usko ikään kuin kasvanut viimeisen vuoden aikana? Okei, nyt sä mietit. Ei tarvitse kertoa kenellekään. Ei ole mulla mitään mittaria mukana, että hei, että sulla on kasvanut tai sulla ei ole. Ehkä Henkalla on ja se tuossa rukouspalvelussa sitten mittaa sitä jotenkin. Ehkä. Katsotaan. Mitä tämä usko tässä roomalaiskirjeessä 4. luvussa sitä sisältää? Sisältääkö se vaan sen ajatuksen, että okei, mä uskon Jeesukseen mun pelastajana, että Jeesus antoi mulle mun synnit anteeksi ja mä matkalla taivaaseen? Tämähän on meidän monen tai uskovien helppo, niin kuin, että no ton mäkin uskon. Ja roomalaiskirjan 4. luku, etenkin kun sä luot sitä luvun loppuun, niin puhun nimenomaan tästä vanhurskauttavasta uskosta ja se, että hei, että sulla on varmuus siitä, että hei, Jeesus on mun pelastajani ja hän vie mut taivaaseen. Tämä 4. luku puhuu ihan varmasti siitä ajatuksesta. Ja tämä on meidän helppo usko, että okei, Jumala rakastaa mua, mun synnyt on anteeksi annettu ja niin edelleen. Mutta liittyykö tähän roomalaiskirjan 4. luvun jakeisiin myöskin ajatus uskosta Jumalan suuruuteen, uskosta Jumalan mahdollisuuksiin, ihmeisiin, rajoittamattomaan Jumalaan, kaikkeen yliluonnolliseen ja sellaiseen todella erilaiseen. Tämä on meille monelle uskovalle semmoinen, että hei, että en mä tiedä, että onko tohon musta uskomaan. Ihan sama, että kun hellutalainen, luterilainen, vapaakirkollinen ja niin edelleen. Tässä voi tulla, että mä todellakin uskon, että Jumala rakastaa mua. Mä uskon, että mä matkalla taivaaseen. Mutta sitten kun aletaan puhumaan ihmeistä ja yliluonnollisista jutuista, niin mä otan, no toi menee multa vähän yli. No tämä roomalaiskirjan 4. luku, mä luen sitä kohta sulle pätkän, niin puhuu nimenomaan kummastakin puolesta. Itse asiassa toi kirje ei tee eroa, että olisi usko pelastuksesta, joku toinen usko ihmeisiin, vaan toi roomalaiskirje puhuu yksinkertaisesti yksi usko meillä. Ja se pitää sisällään uskon pelastukseen, ei jonkinkin se elämä, mutta se pitää myöskin sisällään uskon Jumalan mahdollisuuksiin täysin mahdottomissa hetkissä ja ihmeisiin ja kaikkeen sellaiseen, mikä menee meidän järjen ja ymmärryksen yli. Okei. Mä en tiedä, mikä sun kipu on, minkä kanssa sä oot niin kuin Jumalas edessä, että hei Jumala, sä oot luvannut joskus tälleen ja tää ei ole toteutunut. Mä en tiedä, mitä sulle on käynyt siinä kipeällä paikalla, mitä sulle on käynyt siinä hetkellä, kun sä oot, että hei, että aikaa kuluu eikä tapahdu mitään. Jos sulla on se tilanne, että hei, että sä oot sanonut Jumalalta lupauksen tai sä oot lukenut sanasta, että hei, tässä on Jumalan lupaus ja se ei ole vielä toteutunut sulle. Niin tiedätkö, tämä on just se hetki, kun tarvitaan sitä uskoa. Että sanotaan, että okei, Jumala, mä haluan uskoa ja mä haluan luottaa suhun. Silloin sä saat kaiken heti, mitä sä oot niin kuin Jumalan kanssa sopinut, että tämä tulee elämään ja niin edelleen. Niin sä et tarvi uskoa. Mutta silloin, kun sitä ei ole näköpiirissä ja sua koetellaan ja sulla on hullu vaikeeta, niin silloin tarvitaan, että hei, mitä tapahtuu, sä tarvit uskoa. Ja se usko pääsi näkymään ja kasvamaan, vaan itse asiassa vaikeuksien keskellä. Mä oon tullutkin siihen tulokseen, että aika monta kertaa mun uskoni pääsikin kasvamaan nimenomaan vaikeiden juttujen keskellä. Ja tosi niin kuin isoissa haasteissa, eikä niinkään välttämättä siellä huippuhienoissa päivissä. Mä voin valitettavasti uskotella myöskin asioita elämääni. Mutta jos niille ei ole Jumalan sanan pohjaa, niin se jää vaan uskotteluksi. Se voi olla tosi tosi vaarallista. Mitä, jos sä luet roomalaiskirjan 4. luku, niin siellä jae 17 kertoo, että Abraham uskoi minkä tähden? Sen sanan mukaan, jae 17 ja 18, sen sanan mukaan, jonka Jumala oli hänelle puhunut. Ja sun uskosi perusta tulee olla Jumalan sanassa. Mä annan sulle hyvän vihje. Sä ajattelet, että kun monet ihmiset on nykyään silleen, että hei, että no mä uskon, että kun Jumala puhuu mulle jotenkin erityisellä tavalla, että jos tänään kun mä avaan ulko-oven, kun mä menen kerrostalosta pihalle ja katson pilviin, niin siellä pitää niissä pilvissä lukea, että Valtteri, mä rakastan sua, terveisin Jumala. Niin sit mä uskon, tai jos mä menen tänään rukoiltavaksi tuonne eteen tilaisuuden jälkeen ja siellä rukouspalvelussa sanotaan yliluonnolliset sanat, että hei, että lapseni, niin helluntaiseurakunnassa yleensä sanotaan lapseni, ja sitten tulee joku taivaan portti on edelleen avoinna kirkkauden maahan, jotain semmoista. Niin tämmöiset sanat vaan, niin sitten mä uskon suhun. Mutta tiedätkö mitä,
usko ihan ekana kaikki Raamatun lupaukset, kaikki Raamatun, missä puhutaan Jumalan suuruudesta. Usko ne, ja sitten jos sä ne uskot jokaisen elämään, niin ala sen jälkeen pyytää tämmöisiä ulkopuolisia merkkejä, koska mä luulen, että jos sä otat Raamatun niin kuin täytenä perustana sun uskolle, niin sun uskos voi mielettömän hyvin. Ja toinen juttu, mikä uskon perustana oli, niin apostolien teot 3:16 sanoi, että usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Niin mä suosittelen sulle, että jos sä haluat, että sun usko kasvaa ja voi hyvin, niin tutustu Jeesukseen joka päivä ihan hullun paljon. Anna tolle suhteelle aikaa. Sun usko ei kasva sille, että otat tämän hienon pädin tästä ja tutkit, että mikä on uusin Netflixin leffa, mikä kannattaisi katsoa. Ai, The Walking Deadistä on tullut 4. kausi. Katonpa sen 3 päivässä läpi ja mun uskoni kasvaa ihan valtavasti. Mä tein sen tuossa 1 päivä. En mä nyt sano, että mun usko horjukaa, että se oli ihan hyvä sarja ja tolleen. Mutta ja mä ymmärrän, että jos mä haluan, että mun usko kasvaa, niin siihen tarvitaan Jumalan sana ja Jeesuksen persona.